Heti alkuun mä haluan sanoa, että tää on totisesti mun ensimmäinen ja ainoa video, mikä mä oon ikinä kuvannut mun kanavalle. Älä sano, että mä matkin tietää, koska alkua ei ole. Jap. Janual oikeesti. Mä en tiedä toimiiks tää kanava juttu tällä. Oot sä ihan varma? Häh? Kai. Tää ei näe hyvin. No niin. Kutsu mua Noksupoksuks. Tai Noksuks. Noksu. Ja tossa on mun kaveri Noksu. Ja jos sä haluat nähdä sen kanavan, niin tsekkaa sitten sen kanavasta nimeltä Noksupoksu. Noksupoksu. Jep. X:llä. Joo, so what? Minne me mennään? Me mennään Iso-Omenaan. Muuten Iso-Omenaan. Jälleen kerran. No me laittaa tonne Lureen. Yes. Mitä? Joo, kiva. Joo, me pelataan Pokemon Gota. Lure menee kohta päälle. Ja tää video päättyy hyvin nopeasti. Sillä Nyt. Ei nyt, Noel. Noksu. Ihan sama. Ei paljasteta oikein nimeä. No niin, nyt. Mikä mun nimi on? Ai YouTube-kanava. Niin. Kuule. Ota, eikö ole? Ei. Ota. Videoaikaa. Okei, mä lopetan videon. Mä en edes tiedä kuka mä oon. Mä kerron se seuraavassa videossa, että kuka mä oon. Sori, anteeksi, hei.